Morjes Toni. Moro moro. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Mitä sä duunailet täällä? Täällä tapahtuu sähköjen siirtoja asiakkaan pyynnöstä. Mitä kaikkea tässä tehdään tänään? Tässä siirretään ilmastoinnin sääriin ja pistorasiat ja kytkimet, himmentimet tälle laidalle. Kyllä. Eli vähän eri paikka. Joo. Onks tää ihan peruskauraa teikäläisille? No on tää pikkuhiljaa jo alkaa olla ihan peruskaura. Kuinka kauan sä oot tehnyt näitä sähköhommia? Pani kauan. Niin, kuinka kauan? Yli 6 vuotta. No niin, kyllä. Sitten täällä oli, täällä tulee tänne uusi kiuas. Eli tää kiuas sitten asennetaan myöskin tonne saunan puolelle. Niin oliko siinä mitään ihmeellistä? Sitten tulee se termostaatti, tai siis tää millä se sauna sitten laitetaan päälle, niin tuli tälle puolelle sitten. Joo, ei siinä mitään erikoisuuksia. Pitää vaan katsoa tuo säätimen reitti, ei se muuta Joo, kyllä. Ihmeellisyyksiä ole. Aivan. Jees. No mut hei, ei mitään. Työn iloa. Hyvältä Kiitos. näyttää, kun ammattimies on hommissa. Niin no.